Talia olisi halunnut palloa, mutta hänelle ei pysty palloa pelaamaan, kun sitten Lingmanilla on sauma edetä. Lähtee kokeilemaan, kun kerta tilaa annetaan. Oikein hyvä yritys, mutta myös Emo Riihimäeltä iso torjunta heti tähän otteluun alkuun. Töröttää ympäri Karjalaiselle keskelle, Hannula saa takaisin. Oi miten hieno syöttö Karjalaiselle, joka ei lähtenyt vielä ampumaan ja siirtää Arsalolle. Ja sieltä lähtee pyssy sitten puhuukin. Ottaa pikku kimmokkeen matkalta, menee hippuisen ohi maalista. Siinä oli nyt SIK:lla hyvä hyökkäys. Noin kokonaisuutena. Pyry, Hannula, Rasmussen, Karjalainen kaksikko. Petää sauman Arsalolle, jolla on hyvä laukaus. Sieltä alkaa kulman buuauksia nyt klubi päädystä ja vihellyksetkin kuuluvat, kun SIK viivyttelee pelin avaamista, mutta sitten ihan täydellinen levytys tuonne oikeaan laitaan. Ja sieltä lähtee Kelvinin syöttökeskustaan, mutta ei aivan nyt onnistu. Siinä Kötsy jäi todella pahasti jalkoihin. Ja sitten Paananen yrittäjä tolpat kolise. SIK on ollut ensimmäisen vartin todella hyvä. Se on luonut vaaraa, se on ollut parempi joukkue myös pallollisena. Ja näin lähellä käy. Kasper Paananen, Kanelopoulos saa Tikkasen vietyä tilanteesta ulos, mutta sitten Paananen katkaisee. Kötsy laitaa pallas. Nyt on aika monta HJK ukkosella boksissa odottelusta. Lingman tarjoille ja Irvin pääsee laittamaan päänsä väliin, mutta vähän takakulmasta menee ohi. Nyt löytää Irvin. Pystyy ihan kätään vasemmalle. Karjalainen ei saa hieman tuikattua palloa irti. Sitten keskittyy, se tulee! Ui, ja lähellä käy HJK. Ja Kötsy puskee kuitenkin takanurkasta jonkin verran nyt ohi. Klubin aitiossa Fallow, Paananen. Karjalainen. Hannula keskelle, nyt on paikka! Ja SIK siirtyy johtoon! Kas näin se käy! Fallo Endia ja jatkaa tätä maalitehtailua toisessa matsissa perätysten. Ja SIK siirtyy johtoon. Katsokaa se toppari tuolta lähtee juoksemaan pystyyn. Ja Hannula sen sinne kääntääkin. Kimpo hänen jalostaan korkeuksiin, Kötsy ottaa näppärästi alas. Minuutti tulee lisää aikaa. Brooklyn. Kötsy. Lähtee taas uusi keskitys ja kyllä! Lukas Lingman onnistuu puttamaan HJK:n tasoihin juuri ennen taukoa. Peli yhteen. Vähän kun pääsin juuri hetki sitten sanomasta, että SIK:n pitäisi kyllä nyt yrittää päästä johtoasemassa tauolle, mutta HJK vaan sitten väkisin tulee tasoihin. Kötsyltä erinomainen keskitys, ties kuinka monetta kertaa tänään. Ei näyttänyt siltä, että kumpikaan olisi vaihtoja tehnyt. Tarkastetaan se kuitenkin vielä. Nyt kuitenkin tulee Kötsy. Lingman. Pallon laitaan ja Blanche ottaa sen haltuun. Kanelopoulos tekee juoksun ja taustalla ollut Blanche käyttää sen hyödykseen. Ja ampuu vasurillaan ja sitten ylärimaan. Irvin kakkospallossa pääsee uudestaan yrittämään. SIK kestää. Kuinka pitkään? Kötsy keskelle. Sieltä tulee seuraava pallo. Mets ampuu ohi, mutta nyt pistää kuitenkin peli poikki, koska Paananen otti semmoisen laukauksen ihan suoraan neppariin, että kipeää kyllä tekee. Hieno on tämä Blanchin liike ja laukaus. Kelvin ottaa ensimmäisen. Onko se torjuko Riihimäki tuon toisen vai osuuko se nimenomaan sitten Paanasen pään? Tästä se aika hyvin kyllä nähdään. Joo kyllä. Aivan suoraan Paanasta otsaan. Hannula mitään nopeasti. Morenolta mainio liike. Moreno tänään vähän kadoksissa ollut pitkiä aikoja pelistä. Nyt SIK pelaa fiksusti. Hannula ulkosyrjällään sinne etutolpalle. Hyvän näköinen hyökkäys. Ei juurikaan ne vaaraa ole aiheuttanut.
Oshinisella on kyllä pitkä heitto, mutta erityisen tarkka se ei ole. Sitten tulee seuraava keskittyy sinne takatolpalle. Ja nyt Kevor Palumets iskee. Ja iskee ensimmäisensä HJK:lle. Kas näin se käy. HJK johtaa 2-1. Kaunis on Irvinin kaari. Ja nyt Kasper Paananen nukkuu kyllä pahemman kerran. Siellä takatolpalla Palumets täysin yksin. Pääsee niittaamaan HJK 2-1 johtoon. Paana Elvinen pikkuhiljaa SJK jottautuu lähemmäs HJK maalia. Nyt on kauniit kombinaatio. Otto ja Karjalainen ampuu takanurkkaan, mutta on paitsiossa. Hienosti kuitenkin SJK saa Hissun itsensä lähemmäs HJK maalia. Tikkanen nostaa Fallow, dominoi ilmassa Fallow uudestaan ja nyt se kimpoileeko se Karjalaisen jalan kautta sitten ohi maalin. Rase Karjalainen ei tätä nyt hyväksy lainkaan. Hänen mielestään se menee ehdottomasti HJK-pelaajien kautta. Päädystä yli nyt tästä kulmasta, emme sitä näe, nyt olemme viisaampia. Kyllä, joka kohtaa kello 19.00 tänään Vepson kotona. Sieltä tulee keskitys ja hyvänäköinen. Kelvin vielä jatkaa keskelle ja sieltä tulee SJK tasoitus ihan viime hetkellä. Jaime Moreno, kukas muukaan? Väkisin onnistuu tasoittamaan tämän matsin. Kelvin ja mieletön jatko, kukaan ei seuraa Moreno. Halme oli maissa, kukaan ei tarjonnut tukea. Moreno jää aivan yksin sinne maalin edustalle. SJK on jopa aika lähellä varastaa kaikki mukanaan. Eli on 2-2. Vai vieläkö? Vieläkö tästä HJK hyökkäyksen saa Meriluoto kaventaa keskelle? Pallase, mutta päätös vihellys koittaa. 2-2. Lukemat Töölössä ja kyllähän HJK-pelasta kaikista näkee se, että pettymys on aivan valtava. Voitto karkaa viimeisellä mahdollisella hetkellä käsistä, kun Jaime Moreno onnistuu tasoittamaan tilanteeksi 2-2 ja SJK onnistuu, kun onnistuukin saamaan pisteen matkaan.